Kerros Elina, miltä susta tuntui, kun toi Heli pyysi sua tänne meidän Rauniokirkon kesäyön konserttiin esiintyjäksi? No ihan mukavalta tuntui. Oikeastaan se meni silleen hassusti, että Heli oli laittanut mulle ekan kerran sähköpostiviestin varmaan niin kuin jo vuosi ennen kuin me sitten lopulta puhuttiin tästä. Ja jostain syystä se oli mennyt multa ohi. En ollut vastannut siihen ja sitten niin itse huomasin tämän Rauniokirkon kerran, kun ajelin tästä ohi ja käytiin mun silloisen pianistin kanssa katsomassakin, että tuolla olisi kiva konsertoida. Ja sitten mä huomasin, että mun ystäväpariskunta Pyysalon Minna ja Jussi oli just pitänyt täällä konsertin, vai oliko se just tulossa. Ja sitten sit kun mä tunsin ton Helin entuudestaan, niin mä otin sit siinä kohtaa yhteyttä, että tiedätkö sä tuosta kirkosta mitään, että sinne olisi kiva tulla joskus esiintymään. Ja sitten kävi ilmi, että Heli olikin jo vuosi takaperin pyytänyt mua, eli nämä meidän toiveet jotenkin kohtasi ihan sopivasti, että Heli oli halunnut mut tänne ja sitten mä itse heräsin, että olisipa kiva tulla sinne, niin siitä se lähti, että tosi kiva on tulla tänne. Ihanaa, eli sitä 7. päivää heinäkuussa me odotetaan kaikki. Näin tehdään. Tervetuloa.